Tervehdys! Tällä videolla mä esitän joitain ajatuksia liittyen kuulemiseen ja kuuntelemiseen ja siihen, että mitä Jumalan sana sanoo näiden asioiden merkityksestä. Ja erityisesti mua itseäni tähän liittyen on puhutellut roomalaiskirjeen luvusta 10, niin 2 tämmöistä ajatusta. Ja eka ajatus on jakeessa 10. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Ja sitten toinen ajatus on jakeessa 17. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Eli tässä on nyt siis 2 tämmöistä toisiinsa liittyvää ajatusta. Eka ajatus on se, että usko on jotain sellaista, joka sijoittuu ihmisen sydämeen. Usko on siis sydämen asia tietyllä tavalla. Ja sitten toinen ajatus on se, että usko syntyy kuulemisesta. Eli usko siis syntyy kuulemisesta ja se syntyy ihmisen sydämessä. Ja nyt tämä on hyvin mielenkiintoinen asia sillä lailla, että ja tätä voisi ajatella analogisesti sillä tavalla, että oletko sä koskaan miettinyt sitä, että jos me ajatellaan ihmisen korvan muotoa, niin se tietyllä tavalla muistuttaa ihan kohdussa olevan sikiön muotoa, mikä on aika semmoinen mielenkiintoinen asia sen kannalta nimittäin, että me voitaisiin ajatella sillä lailla analogisesti tätä asiaa, että ihmisen sydän on vähän niin kuin semmoinen kohtu uskolle. Ihmisen sydän on kohtu, jossa usko syntyy ja kehittyy. Ja sitten taas ihmisen korva on se kanava, minkä kautta kulkee ne siemenet, jotka hedelmöittää sen sydämen. Ja nyt jos me ajatellaan tätä asiaa vähän pidemmälle avioliittoanalogian kautta, niin avioliitossahan on hyvin ratkaiseva merkitys sillä, että kenen miehen se nainen antaa hedelmöittää itsensä. Siis oman aviomiehensä vai jonkun vieraan miehen. Koska koko sen avioliiton tulevaisuus ja olemassaolohan pohjimmiltaan siis perustuu puolisouskollisuuteen. Ilman sitä avioliittoa ei edes ole olemassakaan pohjimmiltaan. Ja nyt samalla tavalla voisi ajatella niin, että myöskin hengellisesti on ratkaisevan tärkeä merkitys sillä, että kenen tai minkä mä annan hedelmöittää mun oman sydämeni. Siis Jumalan sanan totuuden vai jonkun muun, jonkun vieraan. Eli toisin sanoen, ketä tai mitä mä kuuntelen ja ketä mä en kuuntele. Ja nyt tähän kuulemiseen liittyen, niin mä voisin mainita joitain mun oman elämän konkreettisia esimerkkejä, niin kun, jotka ehkä voi tietyllä tavalla havainnollistaa näitä asioita. Esimerkiksi mä viime aikoina, niin mä olen pitänyt semmoista paastoa muun muassa semmoisesta turhasta YouTubessa roikkumisesta ja semmoisesta niin kuin sattumanvaraisesta erilaisten YouTube-videoiden ja ohjelmien kuuntelemisesta. Ja mä koen, että se on tehnyt mulle tosi hyvää ja mä koen, että mulla on paljon rauhallisempi olo sen seurauksena. Ja tietyllä tavalla mä koen, että se liittyy suoraan tähän kuuntelemiseen. Siis sillä tavalla, että kun mä en ole enää kuunnellut sillain niin kuin sattumanvaraisesti, vaan niin kuin kaikenlaisia random ärsykkeitä, mitä mä saan niin kuin milloin mistäkin eri YouTube-ohjelmasta ja videosta, niin se on niin kuin tietyllä tavalla vaikuttanut myöskin muhun sisäisesti, mun sydämen tilaan. Että se on tuonut semmoista rauhaa ja vakautta tietyllä tavalla. Ja sitten toinen semmoinen esimerkki, minkä voisin mainita omasta elämästä, niin on se, että mulla on yksi semmoinen ystävä mun seurakunnassa,
joka on viime aikoina tosi paljon puhunut mulle asioita liittyen Jumalan nälkään. Hän on puhunut, niin kuin, että miten tärkeää Jumalan nälkä on, miten tärkeää on niin kuin etsiä Jumalaa ja Jumalan kasvoja, Jumalan tuntemista, Jumalan itsensä vuoksi. Ja kun hän on vaan puhunut näistä asioista, ja mä oon kuunnellut sitä, niin pikkuhiljaa mä oon kokenut, että se on niin kuin, että se mitä mä oon kuullut jatkuvasti, niin se on alkanut sillain niin kuin vaikuttaa muhun sisäisesti. Että se on alkanut vaikuttaa mun sydämessä sillä tavalla, että musta on pikkuhiljaa alkanut orastamaan semmoista uskoa tähän asiaan. Ja sitten mä oon alkanut havahtua siihen, että niinpä, että Jumalan nälkä, Jumalan tunteminen, Jumalan etsiminen, Jumalan itsensä tähden, niin se on se, mitä mä tarvitsen. Ja se on itse asiassa ratkaisu kaikkiin mun huoliin ja ongelmiin ja murheisiin. Kun mulla on nyt ollut tosi pitkään semmoinen ajanjakso, että mä oon vaan niin kuin vellonut mun omissa ahdistuksissani ja omissa ongelmissani. Ja sitten mä oon myöskin etsinyt tosi paljon tyydytystä kaikista muista asioista paitsi Jumalasta. Ja sitten se alkutilanne oli juuri se, että mä olin henkisesti niin jumissa, että mulla oli tosi vaikea edes pyytää Jumalalta mitään. Mutta sitten se, mitä mä kuulin tältä mun ystävältä, kun hän vaan puhui tästä Jumalan nälästä ja näistä asioista, niin se niin kuin tietyllä tavalla hedelmöitti mun sydämessä uskoa siihen asiaan. Ja sitten se alkoi näkyä myös käytännössä sillä tavalla, että mä oon viime aikoina esimerkiksi paastonnut kaikista niistä eri asioista, joista mä oon etsinyt tyydytystä. Ja sitten mä oon viettänyt aikaa rukouksessa ja ilmassut Jumalalle mun tunteita ja niin kun pyytänyt Jumalalta sitä, että mä saisin nähdä hänen kasvonsa, että mä saisin tuntea hänet hänen itsensä tähden. Eli lopulta myöskin, kun se usko on kasvanut niin kun tiettyyn pisteeseen, niin mä alan pikkuhiljaa myöskin käytännössä ojentautua sen mukaisesti. Eli nyt me siis puhutaan niin kun tosi perustavanlaatuisesta asiasta, että me ei puhuta vaan semmoista niin kuin teoreettisesta älyllisen tason uskosta, että mä uskon johonkin vaikka väitelauseeseen, että se on totta tai epätotta, vaan me puhutaan niin kuin sellaisesta niin kuin sydämen tason uskosta, joka johtaa myöskin ojentautumaan käytännössä ja joka näkyy käytännössä. Eli siis tämä kuuleminen ja kuunteleminen on erittäin tärkeää niin kuin hengellisen ulottuvuuden ja näkökulman kannalta. Sitten yksi mielenkiintoinen asia liittyen tähän kuuntelemiseen on myöskin se, että jos me ajatellaan taas sitä avioliittoanalogiaa, niin ehkä vähän samalla tavalla kuin sukupuoliyhdyntä, niin myöskin kuuleminen on ihmisellä monesti semmoista hyvin niin kuin mielihyvää tuottavaa. Eli siis ihmistä usein miellyttää tosi paljon kuulla kaikenlaisia erilaisia asioita, mikä selittää esimerkiksi vaikka juoruamisen, että minkä takia juoruileminen on niin yleistä monilla ihmisillä. Ja tähän liittyen niin Raamatussa Saarnaajan kirjassa sanotaan sillä tavalla, että ei saa korva täyttänsä kuulemisesta. Ja samoin jos me mietitään vaikka apostolien tekojen lukua 17, jossa Paavali on Ateenassa ja sitten hän kohtaa siellä niitä ateenalaisia ja julistaa heille evankeliumia. Ja sitten nämä ateenalaiset tulee hänen luokseen ja sanoo hänelle, että hei, sä puhut tosi niin kuin uusia ja outoja asioita meidän korvien kuultavaksi, että voisit sä puhua meille näistä lisää. Ja sitten tässä sanotaan tällä tavalla, että ateenalaisilla ja siellä oleskelevilla muukalaisilla ei näet kenelläkään ollut aikaa muuhun kuin uusien asioiden puhumiseen ja kuuntelemiseen. Eli tämä kuuleminen ja kuunteleminen on semmoinen asia, että siihen liittyy semmoinen tietynlainen tosi vahva niin kuin sydämen mielihalu ihmisellä. Et meillä on semmoinen kyltymätön halu kuulla kaikenlaisia asioita.
Mutta sitten, ja joka ehkä tietyssä mielessä voisi olla verrattavissa vaikka seksuaaliseen haluun. Mutta sitten usein me ei välttämättä mietitä niitä seurauksia. Että se, mitä me kuullaan, niin se voi monesti hetkellisesti tuntua meistä tosi miellyttävältä, mutta sitten se kuitenkin, kaikki se, mitä me kuullaan, niin se menee myöskin meidän sydämeen. Ja se aina ruokkii meidän sydäntä tiettyyn suuntaan. Se aina hedelmöittää jotakin. Se aina hedelmöittää meidän sydämessä uskoa johonkin. Ja se voi joskus myös hedelmöittää meidän sydämessä uskoa johonkin tosi vahingolliseen ja haitalliseen asiaan, joka esimerkiksi voi saada meidät lopulta vaikka voimaan henkisesti tosi pahoin. Nyt tähän liittyen niin herääkin semmoinen kysymys, yksi tärkeä kysymys, mitä miettiä, niin että jos sä vaikka viime aikoina olet kokenut semmoista henkistä pahoinvointia sun sydämessä ja mielessä, tai semmoista huonovointisuutta, niin yksi tärkeä kysymys, minkä voisi esittää siihen liittyen, on se, että mitä sä oot kuunnellut viime aikoina? Minkälaisia ohjelmia sä oot kuunnellut? Keitä ihmisiä sä oot kuunnellut? Ja koska nimittäin se voi olla hyvin kiinteässä yhteydessä siihen, että mitä sä koet tällä hetkellä sun sydämessä. Ja niin kuin mihin sä huomaat, että sä uskot, ja minkä mukaan sä ojentaudut sun elämässä, ja mihin sä huomaat, että sun on tosi vaikeaa uskoa. Ja tämä kuunteleminen ja kuuleminen on erittäin tärkeää myöskin sen takia, että jos me ajatellaan niin kuin henkimaailman näkökulmastakin tätä asiaa, niin myöskin vihollinen eli saatana ymmärtää tämän kuulemisen merkityksen. Ja se näkyy Raamatussakin ympäri Raamattua hyvin monella eri tavalla. Esimerkiksi jos me mietitään ihan vaikka syntiinlankeemuskertomustakin ensimmäistä Mooseksen kirjasta, niin siinähän Eeva kohtaa tämän käärmeen, eli saatanan, siellä hyvän ja pahan tiedon puun äärellä. Ja sitten tämä käärme alkaa niin kuin Eevan kanssa, tai Eevalle kyseenalaistamaan kaikkia niitä asioita, mitä Jumala on sanonut. Esimerkiksi vaikka, että onko Jumala todella sanonut niin, että älkää syökö tästä puusta. Ja näin, ja jotenkin se kaikki alkaa tässä kuulemisesta. Eli se kaikki alkaa siitä, että se Eeva päättää kuunnella tätä käärmettä. Ja vasta sen jälkeen hän katsoo sitä puuta ja sitä, että miten hyvältä ne hedelmät näyttää. Ja vasta sitten hän syö siitä puusta. Mutta jotenkin, että se kuuleminen on se ensimmäinen askel. Se, että tietyllä tavalla niin kun se, mitä se käärme sanoi Eevalle, niin se meni hänen sydämeen. Ja se ruokki hänen sydämessä jotakin, jonka mukaan hän sitten uskossa ojentautui tietyllä tavalla. Ja sillä oli hyvin katastrofaaliset seuraukset. Ja tämän vuoksi on tosi tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että mitä me kuunnellaan. Koska nimittäin ihminen ei voi olla kuuntelemisen suhteen neutraalissa tilassa. Eli siis toisin sanoen mä tarkoitan tällä sitä, että ihminen aina kuuntelee jotakin ja myöskin ojentautuu uskossa sen mukaan, mitä hän kuuntelee. Ja jos me itse ei määrätietoisesti päätetä sitä, että mitä ja ketä me kuunnellaan, niin silloin vihollinen, eli saatana, ja meidän oma turmeltunut, syntiin langennut sydän, meidän oma liha, ja tämä ympäröivä maailma ja sen ärsykkeet, media ja muut, niin ne päättää sen meidän puolesta, että mitä me kuullaan, mitä me kuunnellaan. Eli niin kuin, tavallaan, siis siinä on semmoinen niin syvä hengellinen ulottuvuus, siis tässä kuuntelemisessakin, että me ei edes voida olla sen suhteen niin kuin, ikään kuin semmoisessa tilassa, että me ei
että me ei kuunneltaisi ketään tai mitään. Mutta tällaisia asioita tai ajatuksia liittyen kuulemiseen